koetilanteessa saattaa olla tarpeen tyhjentää Casio Glasspadin muisti. Ja katsotaanpas miten se tässä laskimessa menee. Otetaan tuo tikku tuolta esille. Eli nyt halutaan muisti tyhjentää. Eli valitaan ensiksi tuolta menu. Eli täältä löytyy tuolta alakulmasta tuosta menu. Sinne tulee tämmöisiä valikoita, mutta ei oteta tätä, vaan mennään seuraavaan, eli seuraavalle sivulle. Ja sieltä löytyy sen jälkeen tämmöinen vaihtoehto kuin järjestelmä. Ja sieltä, mitä halutaan tehdä, niin täällä on tämä muistisivu tässä, niin tuolla on tuo resetti, eli tuolla yläkulmassa resetti, eli resetoidaan. Ja se kysyy, että mitä poistetaan, muuttujat tai ohjelmat, joku aktiivisuusdataa ja tallennusmuistia ja sun muuta. No me halutaan kaikki pois, eli tosta nollaa. Se vielä varmistaa, että halutaanko oikeasti tämä, ja totta kai me halutaan. Näin se hetken kesti ja se tyhjenti sen. Ja sitten kun mennään takaisin tuonne päävalikkoon, niin yksi asia, mikä kannattaa, oikeastaan kaksi asiaa, mikä kannattaa huomata. Täällä on nyt oletusasetuksena tarkka asetus, siis tarkoittaa sitä, että se antaa murtolukuja vastaukseksi. No ei ehkä kannata, että se on ehkä tuo desimaaliasetus on järkevämpi. Mutta pahempi on tuo, että se on vaihtanut tuon kulmayksikön radiaaneiksi. Eli jos ei tuota huomaa ja menee tekemään tämmöisen vaihtoehdon, ja mä nyt täällä lasken vaikka Sini 30, niin se antaa jotakin aivan käsittämätöntä vastaukseksi. Sini 30 asteestahan pitäisi olla tasan puoli. Ja se johtuu siitä, että täällä on radiaanit nyt päällä. Eli vaihdetaan tuosta radiaanin paikalle aste. Ja nyt kun tehdään uudestaan tuo Sini 30, niin nyt se antaa 0,5. Ja nyt on laskin kunnossa.